päälle. Hyvä. Eli tosiaan tässä käydään nyt aika monen eri palkkionsaajaryhmän asioita läpi tässä koulutuksessa, lyhytaikaisten ja osavuorokautisten perhehoitajien ja aika monen muun palkkionsaajaryhmän osalta tosiaan käydään OIMA-palvelun käyttöä läpi. Ensin käydään ihan yleisesti OIMA-palvelusta muutama asia, sitten kerrotaan, miten tili luodaan OIMAan ja kuinka sinne sisään kirjaudutaan. Sitten käydään lyhyesti perhehoitajan verotukseen liittyviä asioita, omat tiedot OIMassa, kirjaukset palvelussa, palkkiomaksupäivät ja muistilista kirjauksiin ja muita ohjeita OIMAan ja yhteystiedot. Ja näitä tosiaan sitten myös demotaan teille ihan siellä palvelussa. OIMA on tosiaan selainpohjainen verkkopalvelu, jonka kautta sitten jatkossa Vantaa ja Kerava hyvinvointialue maksaa omais- ja perhehoitajien ja muiden palkkionsaajien palkkiot ja kulukorvaukset. Te voitte käyttää OIMAa millä tahansa laitteella, jolla pääsee internettiin. Ei tarvita mitään erillistä sovellusta OIMAn käyttöön. OIMAn käyttöön riittää se, että menette osoitteeseen oima.fi, niin pääsette palvelua käyttämään. Ja jos ei ole tosiaan mahdollisuutta käyttää sähköisiä järjestelmiä, niin voi myös sitten ilmoittaa ne hoitosuhteeseen liittyvät asiat samaan tapaan kuin ennenkin. Ja OIMassa voi tosiaan ilmoittaa hyvinvointialueelle näihin hoitojaksoihin liittyviä tietoja, esimerkiksi pidettyjä vapaapäiviä ja muita asioita, jotka vaikuttavat sitten siihen palkkion maksamiseen. Esimerkiksi kulukorvattavia kuitteja. Kuitteja pystyy siellä ilmoittamaan. Tässä on lyhyesti toimintoja, mitä OIMassa on, ja näitä tosiaan sitten käydään vielä siellä läpi, että miltä ne siellä palvelussa näyttää. Pystytte tekemään kirjauksia sinne hoitojaksolle ja pystytte toimittamaan esimerkiksi erilliskorvattavia kuitteja ja näette omat toimeksiantosopimuksenne sieltä, myöskin ne päättyneet sopimukset ja pystytte uuden sopimuksen allekirjoittamaan sähköisesti. Pystytte myös vapaapäiviä, jos niitä teille kertyy, niin tarkastelemaan OIMassa. Palkkiolaskelmat löytyy myös OIMA-palvelusta teille ja saatte raportit sitten OIMasta maksettujen kilometri- ja matkakorvausten osalta verottajaa varten. Ja on myös mahdollisuus jättää hyvinvointialueelle kommentteja sinne hoitojakson huomautuskenttään, jos on jotakin semmoista lisätietoa, mitä haluatte hyvinvointialueelle antaa hoitojaksoihin tai sopimuksiin tai muihin asioihin liittyen. Sitten siirrytään siihen tilin luomiseen ja sisäänkirjautumiseen. Eli kun lähdette OIMAan kirjautumaan, niin menette OIMAn kirjautumissivulle minun.oima.fi tai vaihtoehtoisesti oima.fi-verkkosivulle, josta löytyy sellainen lukonkuva, mistä pääsette sen kirjautumisen tekemään. Kun lähdette ensimmäistä kertaa tänne OIMAan kirjautumaan ja sitä tiliä luomaan, niin klikkaatte tuolta sinisestä linkistä, jossa lukee luo ilmainen tili. Ja sitä kautta pääsette sitten sitä tiliä luomaan. Ensinnä syötätte siihen sähköpostiosoitteenne. Ja sen jälkeen sitten, kun se sähköpostiosoite on syötetty, niin itsellenne luotte salasanan sitä OIMA-palvelun käyttämistä varten. Ja se pitää olla vahva salasana, missä on vähintään 8 merkkiä, vähintään 1 iso kirjain, 1 pieni kirjain, 1 numero ja 1 erikoismerkki, mutta palvelu ohjaa siihen teitä, että se salasana on riittävän vahva ja huomauttaa siitä,
joku näistä vaadittavista merkeistä puuttuu. Sen jälkeen, kun te olette luonut itsellenne salasanan, niin te voitte tehdä sen vahvan tunnistautumisen, minkä palvelu vaatii tänne ensimmäistä kertaa kirjautuessa. Eli tosiaan, kun te olette syöttänyt oman sähköpostin ja salasanan, niin sitten tulee tämmöinen huomautus, missä sanotaan, tai missä pitää valita se, että kyllä linkitä sähköpostini Entra ID:hen. Ja tätä nappia kun te painatte, niin pääsette sitten tosiaan sen vahvan tunnistautumisen tekemään. Ja seuraavaksi valitsette sen tavan, kuinka sen vahvan tunnistautumisen teette. Tämän jälkeen sitten saatte sähköpostiin tämmöisen turvakoodin, jonka sitten syötätte ja sitä kautta sitten pääsette jatkamaan sitä oman tilin luomista ja kirjautumista. Sitten kun olette tämän koodin syöttänyt sille varattuun kenttään ja painaneet tätä linkitä tilinappia, sen jälkeen sitten vielä painatte jatka-painiketta ja sen jälkeen sitten se vahva tunnistautuminen on tehty. Palvelu vaatii tämän vahvan tunnistautumisen vain ensimmäisen kerran tänne kirjautuessa, eli jatkossa sitten pääsette kirjautumaan palveluun omalla sähköpostiosoitteellanne ja sillä salasanalla, minkä luotte tässä ensimmäisen kirjautumisen yhteydessä. Sen jälkeen, kun olette sen tunnistautumisen tehnyt, niin valitsette täältä vielä sen roolin, jossa toimitte Oima-palvelussa. Eli te toimitte hoitajan roolissa ja valitsette sen sitten omaksi rooliksenne. Jos käy niin, että valitsee vahingossa väärän roolin, esimerkiksi työnantajan tai työntekijän, niin sieltä oikealta yläkulmasta vaihda roolia -painikkeesta pääsette sitten vielä vaihtamaan sen roolin oikeaksi, eli hoitajan rooliksi. Ja siellä sitten on vielä tässä materiaalissa tosiaan lisätietoja löytyy tuolta verkko-osoitteesta oph-tuki.oima.fi. Sieltä ratkaisut, perhe- tai omaishoitajat, ja näin otat Oima-palvelun käyttöösi. Sitten on perhehoitajan verotuksesta eli tosiaan verokortit tulevat suoraan tänne Oima-palveluun Verohallinnon järjestelmästä, eli teidän ei tarvitse niitä erikseen toimittaa, ja te näette sieltä palvelusta, että onko teillä siellä oikeanlainen verokortti, ja palkkion saajalla tulee sitten olla tämän dian mukainen verokortti, eli perhehoitajan verokortti pitää olla pitkäaikaisella ja lyhytaikaisella perhehoitajalla, vastaanottoperheenä, oheishuoltajana ja tukiperheenä toimivalla. Työkorvausverokortti tukihenkilöillä, menokavereilla, mentoreilla, Pride-ennakkovalmentajilla, kokemusasiantuntijoilla, Voikukka-vertaisryhmän ohjaajilla, vierailevilla puhujilla ja työnohjaajilla. Hei. Vaihdetaan vähän esittäjää. Terve vaan minunkin puolesta tosiaan. Sistosen Anna-Kaisa täältä Oimalta ja hyppään nyt tuonne demoympäristöön näyttämään näitä asioita, että miten pääsette tekemään noita kirjauksia tuonne palveluun. Pieni hetki. Tuossa tosiaan varmaan suurin osa porukasta, jotka on linjoilla, niin lyhytaikaisia tai osavuorokautisia perhehoitajia, mutta tämä koulutus on tosiaan kaikille, joita tässä nyt on mainittu näitä eri ryhmiä, niin sen vuoksi tosiaan
Tosiaan haluttiin tähän verokorttiin nyt kertoa, että mitä kaikkea tuolla on, mutta näytän kyllä, että mistä te näette sitten, että onko teillä se verokortti oikealla mallinen sitten hankittuna. Mutta nyt tosiaan hyppään tuonne demon puolelle täältä. Pieni hetki. Eli kuvitellaan, että minä olisin tehnyt jo aikaisemmin tuossa kirjautumisen ja nyt sitten ja rekisteröitymisen tänne palveluun ja nyt sitten tosiaan kirjautuisin tällä minun omalla sähköpostiosoitteella ja sitten salasanalla sieltä minun.oima.fi-sivulta ja näin minä sitten pääsen tänne omiin tietoihin. Eli tältä Oima-palvelu näyttää sitten hoitajalle ja palkkion saajalle. Eli tässä Oima-palvelun ihan etusivulla on tämmöisiä pikalinkkejä, mistä te pääsette navigoimaan täällä meidän palvelussa eteenpäin. Tätä palvelua voi käyttää tosiaan sekä tietokoneella, tabletilla ja puhelimella. Ja jos te käytätte puhelimella, niin nämä pikalinkit aina toimintoihin niin ovat sitten alekkain. Eli siitä löytyy sitten ylhäältä sopimukset ja avoinna olevat hoitojaksot. Sitten löytyy nämä huomiota vaativat hoitojaksot, eli sellaiset, mihin teille vielä odotellaan kirjauksia, niin löytyy heti niiden alapuolelta. Ja sitten maksetut palkkiot löytyy siitä puhelimen näytöstä sitten alimpana. Puhelimen näytössä, riippuen vähän, että mitä selainta käytätte ja mikä puhelin teillä on käytössä, niin löytyy sitten myös tämmöiset navigointibalkit. Eli täältä pääsee sitten suoraan tuonne sopimuslistaukseen, palkkiolaskelmiin ja raportteihin ja muihin täällä sitten navigoitumaan. Lähdetään liikkeelle ihan siitä, että mistä pääsette tarkastelemaan teidän omia tietoja. Täällä oikealla yläkulmassa lukee teidän nimi. Niin klikatkaa sitä teidän nimeä auki ja täältä teillä löytyy teidän omat tiedot, eli omat henkilötiedot. Ja minä toimin nyt tässä koulutuksessa tämmöisenä kuvitteellisena hoitajana, jonka nimi on Olivia. Ja täällä näkyy sitten minun perustiedot, eli mitä minulla täällä sitten on nähtävillä. Jos minulla olisi tässä vaiheessa nyt sitten vaikka tullut tilinumeromuutos, niin minä pääsisin täältä alhaalta tätä muokkaa-nappia painamalla sitten laittamaan tänne sen uuden tilinumeron. Ja tuolta sitten painetaan tallenna tiedot. Niin pääsisin tänne sitten ilmoittamaan sen muuttuneen tilinumeron. Muuten nämä perustiedot onkin tullut tuolta väestötietojärjestelmän kautta, mutta myös toki tuon puhelinnumeron pystyisi tuonne sitten vaihtamaan. Täällä, mikäli minun pitäisi vaihtaa sitten Oima-palvelun salasana, niin se löytyy täältä vasemmalta valikosta. Täältä voin vaihtaa Oima-palvelun käyttämääni salasanaa. Mikäli haluaisin vaihtaa tuota kirjautumistunnusta, eli sitä sähköpostiosoitetta, jolla kirjaudun palveluun, niin sen minä voisin tehdä täältä, vaihda käyttäjätunnuspainikkeen kautta. Ja voisin käyttää Oima-palvelua myös Suomen lisäksi joko englanniksi tai ruotsiksi, niin täältä voin vaihtaa tämän Oima-palvelun käyttökielen itselleni sopivaksi. Täällä oikealla yläkulmassa onkin tuo vaihda roolia painike, eli sitä klikkaamalla, jos olisin klikannut itseni johonkin väärään rooliin, niin voisin hypätä takaisin tänne hoitajan rooliin. Eli vaikka siellä linjoilla nyt olisi sitten tukihenkilöitä tai tukiperheitä tai menokavereita, mentoreita, muita palkkion saajia, niin kaikki teistä tulisi käyttää tuota hoitajan roolia täällä meidän palvelussa, kun toimitte tuolla Vantaa-Keravan hyvinvointialueen palkkion saajana. Mutta lähdetään vähän katsomaan, että minkälaisia, kun nyt olen kyseessä tämmöinen hoitaja, jolla on vähän kaiken näköisiä erinäköisiä toimeksiantosopimuksia täällä palvelussa tehtynä, niin lähdetään katsomaan, että mistä me päästään näkemään, että mitä sopimuksia minulla on, kun minä olen lyhytaikainen perhehoitaja ja teen myös muita palkkiotöitä tuonne Vantaa-Keravalle, niin täällä sopimukset välilehdellä te pääsette näkemään teidän kaikki voimassa olevat sopimukset. Te näette täältä myös tämmöiset allekirjoitusta odottavat sopimukset, ja teillä voi olla täällä myös tämmöisiä päättyneitä toimeksiantosopimuksia. Ja täällä on tosiaan tämä hyväksyttävien kansiossa voi olla semmoisia sähköistä allekirjoitusta odottavia sopimuksia. Ne löytyy toki myös heti ensimmäisenä, kun kirjaudutte palveluun, niin ihan tästä etusivulta. Eli täällä olisikin nyt tämmöinen uusi toimeksiantosopimus, joka teidän tulisi sähköisesti allekirjoittaa. Niin katsotaan tämä nyt ihan ensimmäisenä. Täältä klikkaatte auki tämän kyseisen sopimuksen.
Ja täällä on sitten tiedot, että mitä kaikkea täällä lukee se kaikki sopimukseen kirjattu tieto. Eli täällä lukee päivämäärät ja kuka on tämä kyseinen perhehoidettava lapsi, ketä tämä lyhytaikainen toimeksiantosopimus koskee. Täällä lukee palkkiotiedot, täällä lukee kulukorvaukseen liittyvät tiedot. Kaikki sopimuksen lakitekniset tiedot lukee täällä, eli mihin te sitoudutte. Sopimukset näyttää tietysti vähän eriltä, että mikä toimeksiantosuhde on kyseessä, mutta tässä nyt on tällainen lyhytaikainen perhehoidon toimeksiantosopimus. Allekirjoittaminen tosiaan tapahtuu sillä tavalla, kun olet kirjautunut tänne Oima-palveluun ja avaat sen allekirjoitusta odottavan sopimuksen, niin täällä on tämmöinen vihreä allekirjoita painike. Ja kun te tätä painatte, niin näin tämä sopimus sitten astui voimaan. Eli me nähtiinkin jo, että täällä oli hyvinvointialueen edustaja, eli johtava sosiaalityöntekijä, oli tämän jo käynyt aikaisemmin allekirjoittamassa sähköisesti omasta puolestaan. Ja nyt kun minä tämän allekirjoitin, niin tämä sopimus astui voimaan ja nyt minä pääsisin tänne sitten tekemään noita hoitopäivämerkintöjä. Täällä sopimuksen vasemmassa valikossa on tällaisia erilaisia valintoja. Täällä voi olla tämmöinen dokumentit-listaus, eli täältä saattaa löytyä jotakin liitteitä, mitkä liittyy tähän varsinaiseen sopimukseen, tai täällä voi olla esimerkiksi jotakin muuta tähän toimeksiantosuhteeseen ladattuja liitteitä täällä dokumentit-kohdassa. Täältä lomakkeet-kohdasta tulee jatkossa löytymään, mikäli teillä tulisi täydentää jonkunnäköisiä havainnointilomakkeita tai sitten jotakin kulukorvauksiin liittyviä lomakkeita, tämmöisiä kulukorvauksen hakulomakkeita ja tällaisia, niin ne tulee jatkossa löytymään aina sen tietyn sopimuksen takaa täältä vasemmasta valikosta lomakkeet-kohdasta, josta niitä pääsee sitten täydentämään. Eli jos teidän tulisi hakea lupaa sieltä viranomaiselta jonkun tietyn tyyppiseen kulukorvaukseen, niin täältä te pääsisitte sen vielä sitten täydentämään. Täällä näkyy myös palkkiotiedot, näkyy voimassa oleva palkkio, ja jos on jossakin vaiheessa tässä kyseisessä toimeksiantosuhteessa palkkio muuttunut suuntaan tai toiseen tai kulukorvaus muuttunut, niin täällä näkyy kaikki tällaiset muutokset. Esimerkiksi vuosittain tulevat indeksikorotukset näkyy täällä aina sitten palkkion muutosten takana. Maksetut palkkiot näkyy täällä tästä kyseisestä sopimuksesta täältä palkkiolaskelmakohdasta. Tämä nyt on tietenkin ihan uusi sopimus, koska me juuri äsken muutama minuutti sitten allekirjoitettiin, niin täällä nyt ei vielä ole noita maksettuja palkkioita. Täällä yläkulmassa löytyy tämmöinen palkkiot-kohta, niin täältä te pääsette näkemään sitten teille kaikki aikaisemmin maksetut nuo hoitopalkkiot ja kulukorvaukset ja niiden palkkiolaskelmat. Eli täällä on ihan listattuna tavallaan hoidettavakohtaisesti, että ketä tämä kyseinen palkkio sitten aina koskee ja mikä on se kyseinen palkkion maksuajanjakso. Ja täältä voi sitten tällaisen kyseisen palkkiolaskelman tuosta vaikka avataan, niin nähdään, että miltä se sitten näyttää. Eli täällä näkyy tämä palkkiolaskelma. Eli täällä ollaan maksettu tämmöistä lomittajan palkkiota 4 kappaletta ja A-hinta on ollut tuommoinen 49 ja vähän rapiat päälle. Ja täältä näkyy sitten myös tämmöinen koko vuoden kertymä, joka tietysti laskee sitten yhteen myös muista palkkioista maksetut etuudet ja muut. Mennään tuosta taaksepäin. Eli täällä yläkulmassa tämmöinen palkkiot välilehti, niin sieltä pääsette sitten katsomaan noita teille maksettuja palkkioita. Raportit välilehdeltä löytyy esimerkiksi näihin teidän matkakustannusten korvauksiin tai kilometrikorvauksiin antamien ilmoitusten yhteenvetoraporttia. Täältä pystyy sellaisen hakemaan tietyillä päivämäärillä, eli jos teidän tulee verottajalle toimittaa tämmöinen tieto noista ajetuista kilometreistä, kun teille on niitä ollaan maksettu, niin täältä te pystytte sellaisen raportin lataamaan itsellenne talteen. Täällä, mikäli teidän tulisi sitten jatkossa täydentää tuollaisia havainnointilomakkeita tänne Oimaan, tai teille on sitten jonkunnäköisiä erilliskorvattavia kulukorvauksia sopimuksella luvattu, ja sitten teidän täytyy niitä erikseen hakea, niin täältä te pääsette myös niitä lomakkeita sitten täyttämään, mutta ne löytyy kyllä myös sieltä sitten sopimusten tietojen takaa. Mutta mennäänpäs nyt katsomaan yleisesti, että miltä se hoitopäivät näkymä näyttää, ja miten sinne annetaan tuommoisia
kirjauksia. Sitten sen jälkeen käydään vähän niin kuin asiakasryhmäkohtaisesti teidän erilaisia kirjaussääntöjä, koska tässä koulutuksessa on nyt linjoilla erilaisia palkkiosopimushenkilöitä. Avaan tuolta nyt tuommoisen lyhytaikaisen perhehoidon sopimuksen ja täältä pääsen sopimuksen kautta hoitopäiviin. Samalla tavalla pääsisin ihan tästä Oima-palvelun etusivulta myös tuonne kyseisen sopimuksen hoitopäiviin tuosta klikkaamalla. Täällä ihan oikealla ylhäällä, niin täällä löytyy linkki siihen sopimuksen tietoihin, josta pääsen tarkistamaan esimerkiksi minulle maksettavaa palkkiota ja mahdollista kulukorvausta. Tässä vasemmalla, sanoinko mä äsken vasemmalla vai oikealla, siis vasemmalla näkyy tosiaan tuo hoidettavan nimi, eli kuka on tämä vaikka lyhytaikaista perhehoitoa saava lapsi. Tässä heti tämän lapsen alapuolella näkyy sitten, että mikä verokortti minulla itsellä henkilökohtaisesti on, ja koska minä toimin nyt lyhytaikaisena perhehoitajana, niin minullahan täytyy olla sitten tuo perhehoidon verokortti. Jos minä tekisin vaikka mentorointia, niin minulla tulisi olla työkorvausverokortti, ja se näkyisi sitten siellä mentorointisopimuksen takana, kun menisi sinne mentoroinnin kalenteriin, niin tässä lukisi sitten työkorvausverokortti. Niin täältä kalenterinäkymästä te pääsette tarkistamaan se, että onko teillä verokorttiasiat nyt kunnossa. Ja jos teillä se puuttuu, niin tässä teillä lukee, että teiltä puuttuu verokortti. Tässä keskellä on tämmöinen alasvetovalikko, jossa näkyy kaikki sellaiset jaksot, mihin te pystytte antamaan noita kalenteri-ilmoituksia. Näiden lisäksi on myös mahdollista ilmoittaa vielä vähän enemmän takautuvasti noita erilliskorvattavia kuluja, eli jotakin kuitteihin perustuvia kuluja, jotka teille on luvattu korvata. Mutta tuommoiset yleiset hoitopäiväilmoitukset pystyisi antamaan nyt näille jaksoille. Ja oikealla ylhäällä on sitten tuommoinen vahvista-painike, että kun kaikki kirjaukset on annettu, niin täältä me päästään sitten painamaan tuota vahvista-painiketta. Mutta lähdetään tänne kalenteriin tekemään tämmöistä ihan yleistä, vaikkapa viikonlopun kestävää tämmöistä jaksoa, eli olen toiminut nyt perhehoidon tämmöisenä lomittajana, niin klikataan täältä ihan yksinkertaisimmillaan, miten se päiväilmoitus annetaan, niin klikataan sitä kyseistä päivää, jolloin se hoito on alkanut, painetaan tuosta päivän tyyppiä hoitopäivä, ja mikäli täältä tulisi jotakin teidän sopimuksella olevia kulukorvauksia ohittaa, niin täältä löytyy siihen tuommoisia vaihtoehtoja, mutta nyt niitä ei ohiteta. Täältä alhaalta painetaan tallenna ja sulje painiketta, niin näin me ollaan ilmoitettu yksi toteutunut hoitopäivä tuo. Jos haluaisi ilmoittaa useampia päiviä kerralla, niin voi laittaa tuommoisen monisyöttönappulan pohjaan, valita täältä kalenterista aktiiviseksi ne päivät, joista haluat sen ilmoituksen tehdä, ja sitten painaa tuota sinistä muokkaa päiviä painiketta. Täältä me taas valitaan tuosta hoitopäivän tyyppi, ja alhaalta painetaan sitten tallenna ja sulje. Ja kun meidän kalenteri näyttää nyt tältä, ja meillä on semmoinen vuorokausiperusteinen sopimus olemassa, sopimuksen tiedothan me päästiin täältä vasemmalta tarkastamaan, että mitä siellä olikaan sopimuksella sovittu, niin tästä meille maksettaisiin 3 hoitopalkkiota. Käydään vielä tuolla sopimuksella katsomassa, että mitäs me ollaan täällä sopittu. Joo, eli 3 kertaa tuo hoitopäiväpalkkio ja 3 kertaa tuo kulukorvauksen osuus maksetaan tuolla. Koska me olemme kirjanneet tänne 3 päivää kalenteriin. Nyt jos me haluttaisiin ilmoittaa tänne jotakin esimerkiksi kilometrikorvauksia, niin ne tapahtuu tästä kalenterin oikeasta yläkulmasta hoitojakson lisätoiminnot napin takaa. Täältä voidaan antaa noita matkakustannusten korvauksia, kilometrikorvauksia ja täältä sitten ilmoitellaan se päivä, jolloin niitä ajoja on tapahtunut. Ja laitetaan tänne sitten se ajettu kilometrien määrä. Ja sitten kuvaus, että miksi tämä ajo on tapahtunut. Mikäli se on sellainen, että se erikseen korvataan, eikä se kuulu esimerkiksi noihin peruskulukorvauksiin. Täällä on täysin kuvitteellinen esimerkki. Älkää käyttäkö mitä sitten, vaan toimikaa teidän toimintaohjeen mukaisesti. Ja sitten tänne kannattaa myös laittaa reitti, että mikä on se ajettu matka, niin kun te sitten sitä veroraporttia verottajalle toimitatte, niin teille sitten on
nämä reititkin täällä valmiiksi laitettuna tuosta noin. Ja täältä me laitettiin sitten tämmöinen kilometrikorvausilmoitus tänne, ja täällä näkyy tämä ajettujen kilometrien määrä, paljonko niistä sitten per kilometri maksetaan, ja tuossa sitten tuo summa. Jos teillä olisi semmoisia ilmoitettavia kilometrejä, että ne aina päivästä toiseen toistuisi samana, niin te voitte näitä kyllä ilmoittaa tänne useampia, eli painatte tuosta kopioin-nappia, ja sitten vaan vaihdatte täältä sen päivän eri päiväksi, jos kuvitellaan, että tuo olisi sitten täysin samanlainen, niin saatte useampia kilometrejä tuosta laitettua. Ja täältä hoitojakson lisätoiminut napin kautta pystyy sitten myös aina niin kuin ilmoittamaan uusiakin ajoja, eli lisäämään noita kilometrikorvausrivejä tuohon. Jos te huomaatte tässä jotain virheitä, kun te olette ilmoittanut, niin aina voi muokata tuota aikaisempaa ilmoitusta ja korjata sinne sen virheen ja sitten painaa tallenna muutokset, niin se sitten korjaa sen tuo. Tai jos huomaatte, että tulipas itse asiassa laitettua väärän hoidettavan kalenteriin nyt vääriä ajoja, niin pystyy täältä myös sitten poistamaan tuon kyseisen kilometrikorvausrivin tuosta. Näin. Eli tämmöisiä ilmoituksia voidaan tuossa antaa, ja jos nyt todettaisiin, että muita ilmoituksia tänne kyseiselle jaksolle ei tule, niin täältä ylhäältä voitte sitten painaa tuota vahvista painiketta, ja tässä tulee tämmöinen pikalaskelma, että mitäs tuonne on ilmoitettu, niin 3 toteutunutta hoitopäivää, ja sitten on vielä nämä kaksi erillistä kilometrikorvausriviä, ja täältä kun painetaan sitten tuota vihreää painiketta tuosta noin, niin näin me ollaan sitten annettu viesti tuonne Vantaa-Keravan hyvinvointialueen palvelualueelle, että kaikki ilmoitukset tälle kyseiselle jaksolle on tehty. Kuvitellaan, että minä toimisin sitten myös vaikka tukiperhehoitajana ja minä haluaisin laittaa tuollaisia erilliskorvattavia kuluja sinne. Katsotaanpas tuolta. Menen tuolta tuonne hoitopäiviin. Saisinko minä demottua tässä, että miten sitä kuittia liitetään tuonne lokakuun jaksolle. Tuosta löytyy tuosta kalenterin yläpuolelta tuommoinen lisädokumenttipainike. Ja täältä, jos minä haluaisin nyt laittaa vaikka käynnistämiskorvauksia, niin minä voisin tänne laittaa, että dokumentin nimi, niin käynnistämiskorvaus. Ja sitten täällä voi olla vaikka, että sänky. Ostettu on nyt tämä selite tälle kuitille. Tästä löytyy tämmöinen mintuvihreä laatikko, johon sitten voi laittaa kuvan siitä kuitista. Ja kuva tulee olla joko PDF-muotoinen tai sitten tuommoinen JPEG-kuvatiedosto. Minä nyt kokeilen, saisinko minä täältä laitettua tuommoisen testikuitin siihen, että tämä palvelu osaisi sitten lukea siitä kuitista ne tiedot. Ja tuolta alhaalta, kun painetaan tallenna-painiketta, niin tämä palvelu miettii. Nyt meneekö tämä eteenpäin? Mä en saanut aikaisemmin tuota tässä demottua, mutta täällä ainakin sain tuommoisen harrastuskulun tuolta laitettua aikaisemmin. Noin, vähän hitaasti toimii tämä meidän testiympäristö. Pahoittelen, tämä kuuluu jostain syystä aina kouluttamiseen, että tämä ei täällä toimi varsinaisessa koulutuksessa, mutta tosiaan lisäsin tähän nyt tuommoisen sänkykuitin. Voisin avata tuosta sen kuitin, se avautuisi toiseen välilehteen, mutta sieltä se luki, että mä olen erittäin edullisen sängyn nyt hankkinut, tai minulle on luvattu 51 € ja 10 senttiä siitä maksaa, niin täältä sitten kun mä painan tuosta tallenna-painiketta, niin minulla tulee tästäkin tämmöinen erilliskorvausrivi tähän tosiaan näköiselle samaan tapaan kuin niistä kilometreistä. Ja tuolla näkyy sitten se summa, mikä minulle sitten maksettaisiin. Ja sitten kuitti näkyisi tallessa sitten täällä dokumentit kohdassa. Eli minä pääsisin sieltä sitten katsomaan, että minkäs näköisiä kuitteja minä olenkaan tuonne palveluun sitten jo palauttanut. Ja täältä sitten tietysti kun lisättäisiin myös näitä toteutuneita hoitopäiviä tuosta ensinnäkin tuonne palveluun ja vahvistaisin tuosta tuon jakson, niin täällä näkisi, että yksi tuommoinen toteutunut hoitopäivä on tuonne laitettu ja sitten on vielä erikseen lisätty tuommoinen sänkykuitti tuonne palveluun. Niin täältä voisin sitten vahvistaa ja näin minä olen sitten nyt tämän jakson ilmoitukset antanut, eli toimittanut tuon
yhden kuitin tuonne palveluun, joka minä olen saanut toki luvan hankkia tuon sängyn sieltä hyvinvointialueelta, lupa on myönnetty ja nyt minä sen kuitin tuonne palautin, niin sitten he pystyvät sen minulle laittamaan myös maksuun. Eli yleisesti ottaen näin. Ilmoitukset tulee antaa kalenteriin klikkaamalla sieltä kalenterin päivää ja mikäli sitten on jotakin kulukorvattavia asioita, niin joko tuosta lisää dokumenttipainikkeen kohdasta pääsette lisäämään sinne kuittia. Ottakaa tarkka kuva siitä kuitista, muuten se ei pysty sieltä lukemaan sitä. Tai sitten täältä hoitojaksot lisätoiminnon napin kautta pääsette niitä kilometrejä ilmoittamaan. Nyt hypätään hetkeksi tuonne kirjalliseen materiaaliin ja pääsette kohta esittämään myös kysymyksiä, koska siellä linjoilla tosiaan on enemmänkin porukkaa, niin mennään tänne kirjalliseen materiaaliin, koska käydään tätä kautta sitten läpi tuota läpi nuo eri ryhmien eri kirjaustavat tuolla palvelussa ja voin niitä toki demota sitten tuossa kohta. Mutta jos me oltaisiin myös kirjattu sinne palveluun joku virheellinen päivä, niin ihan vaan klikkaamalla sitä päivää taas uudelleen auki, niin avautuu tämä samainen valikko, niin siinä ylhäällä on tuommoinen tyhjennä kirjaukset kohta ja alhaalta kun painaa tallenna ja sulje, niin se pyyhkäisee sen päivän sieltä sitten tyhjäksi. Eli jos vahingossa ilmoitatte jotain, mikä pitääkin pyyhkiä pois, niin klikatkaa vaan sitä uudestaan, niin te pääsette sieltä sitten painaa tuota tyhjennekirjaukset ja tallentaa. Niin saatte korjattua sen kirjauksen sitten siihen. Tuossa me käytiinkin kilometrikorvaukset läpi ja tuo kuitin lisääminen. Eli täällä kirjallisessa materiaalissa löytyy nämä kaikki samat asiat kirjoitettuna ja kuvakaappauksina, niin ei suinkaan tarvitse muistaa tätä koulutusta ulkoa. Muistakaa aina tosiaan sitten vahvistaa tuolta oikeasta yläkulmasta, kun olette ne teidän kirjaukset tuonne jaksolle jättäneet. Nyt tässä tulee sitten erinäköisiä asiakasryhmäkohtaisia ohjeita, eli korvat höröllä, että koskettaako tämä sinua, että minkälaisia erilaisia kirjaustyyppejä tuolla on. Ja ne tulee teille automaattisesti sen sopimuksen tietojen perusteella, eli jos te toimitte vaikka menokaverina tai jos te toimitte mentorina, niin teillä on vaan ja ainoastaan mahdollisuus tehdä semmoisia mentorille sopivia kirjauksia tuolla. Tai jos te olette osavuorokautinen perhehoitaja, niin te pystytte tekemään tuolla sitten niitä osavuorokautisia päiväilmoituksia. Mutta näytän, että miten ne on täällä kirjallisessa materiaalissa. Eli täällä linjoilla nyt saattaa olla tosiaan erinäköisiä eri asiakasryhmiin kuuluvia hoitajia, niin käydään nämä ihan yksitellen läpi. Äsken me käytiin läpi, miten lyhytaikainen perhehoitaja antaa kirjauksia. Eli klikkaa kalenterista päivä, valitse päivän tyypiksi hoitopäivä ja paina alhaalta tallenna ja sulje. Jos on sellainen tilanne, että sulla pitää kulukorvaus siltä päivältä puolittaa tai valita sieltä, että ei kulukorvausta ollenkaan, että pelkästään palkkio, niin täältä voi rastittaa näitä kohtia. Mutta yksinkertaisimmillaan klikkaa päivää, valitse päivän tyyppi, paina tallenna ja sulje. Aina voi jättää myös kommentin siihen kyseiselle päivälle tuolta, jos haluaa. Ja kun teette hoitoa perjantaista sunnuntaille, niin voitte tehdä kirjauksen perjantaille, lauantaille ja sunnuntaille. Osavuorokautisilla perhehoitajilla samaan tapaan klikataan päivä kalenterista auki. Tämän lisäksi tulee siihen päivän tyypin yläpuolelle se, että kuinka pitkä se päivä on ollut, niin tämmöinen erillinen valinta. Niin täältä pystyy sitten valikoimaan sen päivän pituuden. Eli jos se on ollut vaikka tuommoinen 4-7 tunnin mittainen osavuorokautinen päivä, niin valitaan sitten siitä 4-7 tuntia hoitopäivä ja alhaalta tallenna ja sulje. Ja sitten toisena päivänä voi olla vaikka tuo pitempi päivä 7-12 tuntia, niin valitaan sinne se päivä, hoitopäivä ja alhaalta tallenna ja sulje. Täällä oli myös näitä kulukorvauksiin liittyviä ekstra-valintoja myös valittavana. Eli jos teillä löytyy sellainen sopimus, jossa teillä on useampi eri palkkio, niin teillä on myös mahdollisesti tämmöisiä osavuorokautisia päivävalintoja siellä valittavana, kun teette kirjauksia tuonne kalenteriin. Jos te toimitte tukiperheenä, niin teillä kirjaukset tehdään samaan tapaan kuin noilla lyhytaikaisilla perhehoitajilla, eli klikataan kalenteria ja painetaan sieltä tuo päivän tyyppi, eli tuo hoitopäivä.
Ja muistetaan painaa alhaalta tallenna ja sulje. Jos te toimitte tukihenkilönä tuolla tukisuhdetoiminnan alla, eli joko siellä lastensuojelun tukihenkilönä tai sitten SHL:n tukihenkilönä, niin teillä on tuo palkkio muistaakseni kuukausiperusteinen, niin käykää silti kirjaamassa ne toteutuneet tukihenkilöhoitopäivät sinne kalenteriin ja muistakaa painaa sitten alhaalta tallenna ja sulje. Eli nämä hoitopäivät teidän osalta sitten semmoisia tapaamisia, kun teette noita kirjauksia. Vammaispalveluiden tukihenkilöillä on sitten hiukan erilainen kirjaamistapa. Voin demota tämän tässä kohta, kuten myös tuon osavuorokautisten. Teillä ei näy siellä kalenteria ollenkaan. Teillä tulisi kertoa siinä, kun te menette sinne hoitopäivät näkymään, niin siinä on semmoinen kenttä, missä lukee hoitojakson huomautukset, niin teidän tulisi siinä kertoa sen kyseisen kuukauden yhteen lasketut tunnit ja sitten nämä tapaamisten ajankohdat, jotta sitten hyvinvointialueelta osataan laittaa teille se oikean suuruinen kuukausipalkkio maksuun ja siihen kuuluva kulukorvaus. Eli teillä ei ole kalenteria, vaan teillä tullaan maksamaan sitten jompikumpi perusteista palkkiota ja siihen kuuluvaa kulukorvausta riippuen, että onko ollut yli 10 tuntia noita tapaamisia vammaispalvelun tukihenkilöllä vai alle 10 tuntia. Ja teillä lukeekin nämä tiedot siellä teidän sopimustiedoissa, siellä muuta sovittua kohdassa, niin lukee tällä tavalla samalla tavalla nämä. Mutta teillä, kun ei ole kalenteria, niin teidän tulee antaa nämä ilmoitukset tähän hoitojakson huomautukset kenttään. Vastaanottoperhetoiminnan kirjaukset. Jos kun teillä voi olla siellä peruskorvaussopimus taustalla ja sen lisäksi teillä voi olla näitä sijoitettuja lapsia, eli teillä voi olla usean tyyppisiä sopimuksia. Teistä voi olla osa freelancereita tai sitten teillä voi olla vaikkapa päivystyssopimuksia. Niin aina kun kirjaatte sinne, niin sinne oikean sopimuksen taakse kirjataan niitä asioita. Jos kirjaatte ihan semmoista vastaanottoperhetoimintaa, jossa on teille lapsi sijoitettu, niin kirjaukset tapahtuu samalla tavalla kuin tuossa aikaisemmin demotulla lyhytaikaisen perhehoitajan sopimuksella, eli ne päivät ilmoitetaan sinne kalenteriin, kun sitä hoitoa on tapahtunut. Jos teillä on tämä peruskorvaussopimus ja se on tämmöinen kuukausipalkkiollinen, tuolla on muuten tuo viiva väärässä kohtaa, se on hypännyt tuonne, tämä kuuluu päivystyssopimukseen, pahoittelen. Jos teillä on peruskorvaussopimus, joka on tosiaan kuukausipalkkiollinen, niin sinne teidän ei ole välttämätöntä antaa ilmoituksia ollenkaan. Sinne te voitte ilmoittaa, kun te olette pitänyt näitä vapaapäiviä. Mutta siellä peruskorvaussopimuksella ne kaikki tyhjät kalenterin päivät, koska se on kuukausiperusteinen sopimus, niin ne katsotaan ihan niin kuin toteutuneeksi semmoiseksi, että te olette olleet siellä varalla. Teillä on ollut sitä varallaoloa ja teille maksetaan se peruskorvaus sitten automaattisesti, vaikka te ette sinne mitään ilmoituksia tekiskään. Mutta tietysti on toivottavaa, että kävisitte sinne ilmoittamassa niitä vapaapäiviä. Mä näytän tuossa seuraavalla dialla sen. Jos teillä tulee tämmöistä päivystysluontoista toimintaa, niin niissä samalla tavalla kuin noissa lyhytaikaisissa perhehoidon sopimuksissa, niin klikataan sitä kalenterin päivää. Eli mennään sinne ensinnäkin tuonne hoitopäivän näkymään sen päivystyssopimuksen kautta, ja sitten siellä tuleekin päivän tyyppivalinnaksi tämmöinen päivystyspäivä. Eli klikataan sieltä semmoinen päivystyspäivä sinne ja painetaan alhaalta tallenna ja sulje. Eli jos olette ilmoittamassa päivystyspäiviä ja teillä siellä jotain muuta lukee kuin päivystyspäivä, niin te tiedätte jo siinä vaiheessa, että olette väärän sopimuksen kalenterissa operoimassa. Tässä tosiaan tulee tuosta vastaanottoperhetoiminnan peruskorvauksesta ja vapaapäivien merkinnästä. Eli kun teillähän kertyy noita vapaapäiviä käytettäväksi, niin te pystytte niitä vapaapäiviä merkitsemään kalenteriin ihan klikkaamalla sitä kalenterin päivää. Ja sieltä avautuu sitten tuolla vähän alempana näkyy sitten tuommoinen perhehoidon vapaatyyppi, josta te pystytte sitten noita vuorokausivapaita sinne ilmoittamaan. Eli jos te olette vaikka vapaalla perjantaista sunnuntaille, niin näähän on kokonaisia vuorokausia, mitä te tänne palveluun ilmoitatte, niin laittakaa sinne perjantaille kokonainen vapaapäivä ja lauantaille kokonainen vapaapäivä, mutta älkää merkatko sinne sunnuntaille mitään, niin sitten ei vahingossa lähde 3 vapaapäivää sieltä teidän saldoista.
Oheishuoltajilla pääsette antamaan noita ilmoituksia tosiaan ihan klikkaamalla sitä kalenterin päivää ja merkkaamassa sinne sen hoitopäivän. Kun sitä hoitoa on tapahtunut, niin käykää antamassa tämmöinen ilmoitus sinne kalenteriin, kun näitä on ollut näitä läheisverkostoratkaisu oheishuollon hoitopäiviä, niin kalenteria klikkaamalla pääsette sinne syöttämään vapaapäivän, kun toteutuneen hoitopäivän. Itsekin tässä sekaisin. Mentoreilla on sitten vähän samankaltaista kuin näillä tulee olemaan, tai näillä osavuorokautisilla, eli teillä tulee tämmöiset vaihtoehdot, missä näkyy sitten tämä mentoroinnin kesto. Pahoittelen, että en ehtinyt saada ihan ajantasalla olevaa kuvaa tähän, mutta teillä on samantyyppisesti kuin osavuorokautisilla, eli pystytte ennen kuin valitsette sitä päivän tyyppiä, niin valitsemaan, että kuinka pitkä se on ollut se mentorointi, eli onko se 60 minuuttia, 90 minuuttia vai 20 minuuttia puhelinneuvonta, ja sitten teillä lukee siinä teidän kuvassa, että mentorointi tai itse asiassa tapaaminen. Tämä kuva päivitetään tähän vielä ennen kuin toimitetaan tämä materiaali eteenpäin. Teillä on semmoinen erilainen valinta sitten siellä. Eli riippuen vähän, kuten huomaatte, niin teidän omasta toimeksiantosopimuksesta, niin teillä kun klikkaatte kalenterin päivään, niin tänne sivupalkkiin tulee pikkusen erinäköisiä valintoja teille. Tässä esimerkkinä menokaverien kirjaukset, eli kun klikataan kalenteria, niin päivän tyyppivalinnoissa näkyy vain ja ainoastaan tapaamisvaihtoehtoja, eli ei ole mitään muita vaihtoehtoja siellä valittavissakaan kuin tuo tapaaminen. Vähän samaan tapaan kuin mentoreilla, mutta mentoreilla oli vielä ne eri mittaiset tapaamiset tuossa valittavissa. Ja vielä, jos sattuisi linjoilla olemaan Voikukki- ja vertaistukiryhmän ohjaajia, niin teillä kanssa samantyyppisesti kuin noilla menokavereilla. Eli klikatkaa sitä päivän tyyppiä ja voitte painaa sitten tuo vertaistukiohjaajan palkkion sieltä sinne laittaa siitä tapaamisesta, niin nousee sitten teille se oikea palkkio maksuun. Tässä nämä tosiaan on kaikki täällä listattuna täällä kirjallisesta materiaalista. Tiedän, että varmaan tuli paljon sellaista asiaa, mikä ei juuri sinua kosketa, mutta kuulitte myös nyt nuo, mutta käydään sitten tämmöiset yleiset muistilistat vielä koko porukkaa koskettaen läpi. Ja sitten voin tuolla demota kyllä noita erilaisia kirjausmenetelmiä. Palkkiomaksupäivä on 14.11. tuon lokakuun hoitojakson osalta, eli palkkio maksetaan aina 15. päivä seuraavaa kuuta, eli nyt lokakuun palkkio tullaan maksamaan marraskuussa 14. päivä, koska 15. päivä on lauantai. Ja hoitojakson kirjaukset tulisi aina antaa viimeistään seuraavan kuun 3. päivään mennessä. Te voitte tehdä niitä kirjauksia ihan reaaliaikaisesti, tai jos te tiedätte vaikka jotkut sovitut tapaamiset jo etukäteen, niin voitte aina muutamaa kuukautta etukäteen antaa niitä ilmoituksia tuonne palveluun. Kilometri- ja muista matkakorvauksia pystyy ilmoittamaan myös takautuvasti niille menneille kuukausille, jos niitä ilmoituksia on jäänyt nyt vaikka jo tekemättä. Mutta tärkeämpää olisi, että mitä sinne kirjataan, niin tosiaan toteutuneita hoitopäiviä, ja sitten jos teidän on sovittu jotakin erilliskorvattavia kulukorvauksia tai kilometrejä, niin toki näitä pystytte tuonne palveluun sitten ilmoittamaan. Ja aina sinne voi jättää kommentin, jos on vaikka joltakin aikaisemmalta jaksolta jäänyt ilmoittamatta joku, ja ette saa sitä jostain syystä syötettyä tuonne, niin sen pystyy myös siellä sitten kommentilla kertomaan. Palkkiomaksu perustuu toteutuneisiin ja ilmoitettuihin tapahtumiin, eli jos siellä ei ole merkintöjä, niin ei nouse tosiaan palkkiota maksuun. Ainoa poikkeus tästä on vastaanottoperheiden peruskorvaukset, eli ne teille kyllä maksetaan, vaikka te ette mitään erillistä ilmoitusta niistä tekisi. Mutta muistisääntönä niin aina tietysti noudatetaan sitä teidän voimassa olevaa toimeksiantosopimusta ja teillä käytössä olevia toimintaohjeita. Tässä tuli nyt paljon tietoa, koska siellä linjoilla on varmasti kaikkia eri asiakasryhmiin kuuluvia hoitajia. Täällä tulee sitten vielä muistutuksena näitä muita asioita, eli tosiaan antakaa ilmoitukset kuukausittain, jotta ne voidaan sitten tuolta hyvinvointialueeltakin käsitellä kuukausittain. Mikäli teillä tulee palkkiolaskelma verkkopankkiin, se näkyy siellä teidän sopimuksella, kun kirjaudutte oimaan, että mikä se on se toimitustapa, niin tämä verkkopalkan tarjoaja on tosiaan Maventa, eli kun katsotte omasta verkkopankista, niin Maventa on se tarjoaja. Kuittaja pystyy palauttamaan tuonne palveluun, ja sinne pystyy myös kommentteja kirjoittamaan aina tuonne hoitojaksoille.
Jos teillä tulisi jotakin havainnointilomakkeita tai raportteja, mitä teidän tulisi palauttaa tuonne palveluun, jos toimitte esimerkiksi vaikka tukisuhdepalveluissa ja teillä tulee tämmöinen havainnointilomake, mikä pitäisi palauttaa, niin se löytyy sitten sieltä sopimuksen takaa sieltä vasemmalta valikosta, jossa lukee lomakkeet, niin pääsette sen myös sieltä palauttamaan. Tuossa lukee nyt lastensuojelu, mutta voi tarkoittaa siis muitakin ryhmiä, joilla tulee tämmöisiä täydennettäviä havainnointilomakkeita tai vaikka näitä, kun haetaan näitä lupaa hankkia näitä kulukorvattavia asioita. Meidän palvelun yleiset käyttöohjeet löytyy kysymysmerkkipainikkeen takaa, kun olette kirjautuneena palveluun. Nämä on semmoisia todella yleisiä ohjeita, eli ei ole mitenkään Vantaa-Kerava-spesifiä ohjeita, vaan jos haluatte vaikka katsoa, että miten niitä kilometrejä pääsikään ilmoittamaan, niin tuolta kysymysmerkin takaa voi kirjoittaa, että kilometrit, niin se hakee teille siihen sitten ohjeita kilometrikorvaukseen jättämiseen. Jos ette ole kirjautuneena Oimaan, niin meillä on tuommoinen ihan yleinen nettisivu kuin ophtuki.oima.fi, josta löytyy esimerkiksi palvelun tunnusten tekemisten ohjeet ja rekisteröitymisen ohjeet ja muita yleisiä ohjeita. Tässä sitten vielä yhteystietoja hyvinvointialueelle ja meillä on tosiaan käytössä myös tuo Oiman apupuhelin, johon saa soittaa ehdottomasti, koska tässäkin koulutuksessa tuli varmasti hyvin paljon asiaa. Ja jos teillä on erityyppisiä sopimuksia, niin älkää arkailko sen soittamisen kanssa. Me kyllä autetaan tuolla apupuhelimessa teitä, että tiedätte, että mitä ja minnekin piti kirjata. Eli arkisin tosiaan 12:3 on tuo apupuhelin avoinna. Ja jos siellä puhelimessa on ruuhkaa, niin teille soitetaan kyllä sitten takaisin. Jos teillä nyt on varsinaisesti teidän omaan toimeksiantosuhteeseen tai palkkiosuhteeseen liittyviä asioita tai muuten semmoisia asioita, niin näissä olkaa normaalin tapaan yhteydessä sinne hyvinvointialueeseen sitten ja siihen omaan sosiaalityöntekijään tai omaan työntekijään. Tässä on koulutuksen virallinen sisältö. Mä laitan tuon tallennuksen tuosta kiinni ja pääsette esittämään kysymyksiä ja pystyn ehdottomasti demoamaan tuolla erinäköisiä vaihtoehtoja hieman lisää. Täällä oli tullut useampi kysymys siitä, että